Anna jääkaappikylmän testin lämmetä huoneen lämpöiseksi. Poista suojakalvo kyvetin päältä. Älä koske kyvetin alaosaan. Käytä avattu kyvetti 2 tunnin kuluessa. Ota yksittäinen näytteenotin ulos pakkauksesta. Pistä lansetilla puhtaaseen sormeen. Pyyhi ensimmäinen pisara pois. Pidä näytteenotinta lähes vaakatasossa ja aseta kärki juuri näytteen pinnan alle. Tarkista, että näytteenottimen kapillaariosa on täynnä. Älä pyyhi. Jos näytteenottimessa on ylimääräistä näytettä, hävitä näytteenotin. Laita näytteenotin kyvettiin 2 minuutin kuluessa näytteenotosta. Ota 1 reagenssikorkki alumiiniputkesta ja sulje putki. Sulje kyvetti reagenssikorkilla. Suorita testi 2 tunnin kuluessa. Valitse mittaa ja laita kyvetti mittauskammioon. Mittausaika on 2 minuuttia. Kun mittaus on valmis, tulos näkyy näytöllä. Kyvetti nousee automaattisesti mittauskammiosta.